No niin, nyt ei ole taas tullut tästä pyörästä hetkeä mitään videoa. Se on vähän kuin motivaatio on lopahtanut ja tälleen näin. Niin käydään nyt vähän läpi, että mitä tähän on nyt tehty. Viimeisiä pieniä muutoksia. Ja sitten, foorumeilta on saattanut nähdä, että tässä on ollut kaasarisäätöjen kanssa ongelmaa, mutta nekin nyt vissiin tässä saadaan. Koska mun kampikammeissa jonkun verran bensaa, niin se kastelee sen takia sen tulpa. En tiedä miten ne on sinne päässyt, koska mulla on ollut bensanpinta koko ajan hyvällä korkeudella, että se ei ole päässyt niinku vuotaa sinne. Eikä se nyt niin paljon olekaan, mutta jos mä menisin vähän, että vois käydä näitä Ignin sähköjä läpi, kun sitäkin on kysytty. Että milloin video Igneistä, niin ihan perustota. Selitän vaan sen verran, mitä mäkin tiedän, että niinku perustoimintaperiaate. Ja mä näytän tässä softaa vähän, missä edetään rajoittimet ja kaikki, et mistä saa tohon tappokatkaisijaa ja tälleen näin. Mut mä teen sen tähän loppuvideoon sitten. Mitenköhän tästä nyt voisi alkaa ensimmäisen kertoa. Kaasarin säädöt on jokseenkin oikein kaasarissa. Pitää saada vain ne bensat tuot pois. Siellä ei ihan hirveän paljon ole, mutta sen näkee kun pyörittää konetta, niin siellä näkee, että siellä on jotain. Tuossa läpät ja nimukaula ja kaasarit roikkuu tuossa. Sitten sisäkummi mä kävin äsken vaihtamassa. Sekin on nyt niinku priima, se ei vuoda enää. Se sivainas oli reikää. Koitin se paikkaa, mutta se paikka petti sit saman tien. Niin se on nyt tehty, sitten ei tarvi enää huolehtia. Nää muuta tässä on muuttunut. Jarrut on ilmattu. Etujarru toimii ainakin. Takajarru on vähän semmonen hassun tuntuna. Et se on tosi jäykkä. Mut sitä, mä en ole varma, että kuinka hyvin se toimii. Mut se nyt näkee, että kun saa säätöä ja pääsee vähän testiä ja kuvailee haluttua ajopätkää. Ja sit mä luultavasti, jos ei tule mitään muutoksia suunnitelmiin, niin tää tekniikka lähtee nyt heinäkuun elokuun vaihteessa pois multa. Sit pitäis keksiä, että voittaisinko mä tähän jonkun 88 tekniikan tai 86 TPR tai 77 tai joku silleen. Ja sit myyn tän pyörän pois, koska tää on vähän perseltä lähteä rakentaa 50, kun pitäis myydä syytärit pois ja ostaa vakio putkea ei edes tarvitsisi, kun on vakioputki talle edelleen. Mut pitäis syyläri ostaa ja sit pitäis ostaa käytetty kone, niin en sit tiiä. Pitäis vähän mietiskellä, et kumpi olisi parempi, että rakentaako 50 tästä vai ostaako jonkun toisen koneen ja myy sen kanssa pois. Mut joo, mä lyön nyt renkaan tohon paikalleen ja sit mä hankin tuot noi bensat pois kampikammiosta ja laitan imut ja imupuolen kokonaan kiinni ja putken kiinni. Sit mä haen läppärin, niin katsotaan tuon softaa vähän läpi ja joltain jostain saisi käännytyäkin täällä tänään jossakin säädöissä edes. Mut joo, mä rupean hommiin. Niin. Ja kertokaa muuten nyt, että tähän tulee varmaan paljon parempi valaistus, kun tää talli on nyt siivottu ja tää on järjestelty kunnolla, niin tänne saa luonnonvaloa. Mut kertokaa, että onko tää hyvä vai pitääkö tänne vielä väsää joku valo. Ja joo. Mä koitan jostain kuvaa vähän silleen, joka ei tässä kyllä hirveämmin oo tekemistä, mutta mä katson, jos mä saan kuvattua vielä silleen, että mä teen itse jotain, enkä vaan höpisä tässä kameralle, niin katsellaan. No niin, nyt on eturengas kiinni ja läpät ja imuhilppeet on kanssa kiinni. Mä lataan tuosta läppäriin hetken, niin mä näytän sitten Ignitekin softaa, mutta siis toimintaperiaatehan on nyt se, että nää on niinku itse koodattavat sähköt tavallaan, että sä voit itse päättää, että kuinka paljon ennakkoa milläkin kierrosalueella tai milläkin kierrosmäärällä ja tälleen. Ja sitten mä en tiedä näkeekö tästä, mutta tuossa on tommonen niinku nyppylä tossa, niin tuo on se kohta, missä se antaa signaali. Tieti kun se menee siis niinku näin, niin se antaa, lähettää signaali näitä piuhoja pitkin CD:ille, sit CD:iltä lähtee virta, tai CD:n kautta lähtee virta
puolella ja sitten tulee antaa kipinä. Ja tässähän kaikista vaikeinta on just tää ainakin itselläni ennakon säätö. Kun sitä voi säätää niinku CDistä. Ja sit sä voit täältä ihan perustavalla tästä säätää. Mulla on taitaa olla about yläkuolokohta tossa, about tossa keskellä. Tätä kottuu. Ja sit totta kai pohjalevystä voi jonkun verran säätää. Ja näitä pohjalevyjä ei saa vastapaineelta AM6:een. Foorumeilta jos kysyy, et kuka tekee vissiin Rabasa tai AM6 näitä Igni-pohjalevyjä, niin siellä kerrotaan. Sit mä en muista enää, kuka se on. Niin. Mut näitä tehdään kuitenkin. Sit toi, tää on pikappi, se menee nyt vaan kiinni tonne noin ja tälleen. Mut siinä sarjas, mikä on vastapaineen, niin siinä tulee sähkösarja, pikappi, puola, CDI. Et sit sä oot, ja toi vauhti pyöräännös. Sit sä oot ite ostaa tänne vaan niinku pohjalevyjä. Sit jos sä laitat sähköä. Nää sähköt on kyllä ihan karseet, kun nää on tällaiset. Tälleen näin. Ja tää, mulla on akulle niinku 3 tällaista. Pitäis yhdistää nää kaikkia. Laittaa nappi väliin silleen, että painaa nappia, niin ei oo virtaa. Koska sit on erikseen vielä tää tappokatkaisi ja sit on toi sammutusnappi. Ja sit tässä on takavalo. Etuvalo ei oo. Niin sitä ei tota. Ja sit tohon laitettu tuntimittari. Mutta ei nyt oikein tule mitään muuta mieleen, mitä näistä kannattaisi silleen kertoa. Akku on pakollinen, se nyt luultavasti kaikki tietääkin. Ja akulatausta näistä ei saa. Tietääkseni mitenkään. Vissiin saa, jos on joku teki vissiin silleen, että sillä oli MVT-sähkö tuolla Igni tai niinku täällä takana, mistä sä laittasit vissiin niinku akulatauksen, mutta mä ei mitään tietoa, mitä semmonen toimii. Mut joo, mä näytän kohtaa softaa ja selitän vähän, mitä kaikkea sieltä voi säätää. Mut joo, nää sähköt pitäis vähän uusia, kaikki nää liitännät, mut ne nyt toimii tälleen näin. Pitää katsoa sit lähempään pyörän myyntiin, et mitä ne olet tekee. Näin, no nyt on kokeiltu, että lähtis pyörä käyntiin. Mä sain sen kerran käyntiin. Mut nyt se ei taas halua lähteä käyntiin. Se yrittää lähteä käyntiin, mutta kuulee vaan sen, kun läpät hakkaa. Ja sit se sammuu siihen. En tiedä sitten. Sain käyntiin silleen, että löi vittu tyhjäkäynti ruuvi ihan vittu loppuun asti. Ei niin isolle kuin sen saa. Sit sain käyntiin, niin se taitiin puttaa puoleen väliin, mut sit niinku sen jälkeen, sit kun se sammui itestään, niin sit ei lähtenyt käyntiin enää, ja nyt ei tänään jaksa enempää säätää noin, mut katsotaan nyt tätä Ignitekin softaa tässä vähän. Se ei tää on nyt niinku tää, mistä säädetään niinku kierroksia ja sitten et kuinka paljon ennakkoa sille. Tää on nyt tää mun kartta, mikä mulla on tässä pyörässä. Tää on rajoitettu 16 000 kierrokseen ja mulla on 2 milliä ennakkoa CD:issä. Sen vois melkein varmaan laittaa jopa nollaa. Mut nyt ei oo CD-boksi on tuolla, niin sitä ei voi nyt vaihtaa. Mut sit täällä on täältä pystyy laittamaan näitä multifunctioneja. Eli just tappokatkaisia ja jos on quick shift tai sit jos sulla on sitten voit laittaa mitä nopeuden. En mä tiedä, tuossa nyt näkee noita kaikkia vaihtoehtoja, mitä on. Mä en tiedä puoliakaan niistä, mitä ne tarkoittaa ja tälleen näin. Ja sit täältä pystyy just niinku tekee
vaihtaa kaikkea. Ja laittaa just power-outteihin kaikkea mitä liä. Tää voi aika paljon tehdä kaikkea näin. Ja sit tota kun täällä Igneissä täällä on tää toinen johto, mikä on tämmönen. Niin tää on sitä varten, että tota, sä voit, jos pyörä on käynnissä, niin kun sä tykkää tämän tietokoneeseen, niin sä pystyt silloin säätää ennakkoja noita, katsomaan vähän miten se toimii. Ja yksi vinkki kans, tää on siis se normi, mistä tota, koodataan toi yleensä. Mut jos teillä on CDI kytkettynä sähköihin ja teillä tulee akulta virtaa sinne, niin tätä ei kannata laittaa tietokoneeseen. Voin kokemuksella sanoa, että ei tee hyvää. Mut sit tää on luultavasti se, minkä voi just laittaa. Tai tälleen mä oletan. Että tää toinen, toi on hyvä just esim. Jos menee dynoa säätää pyörää, niin se on siinä ihan hyvä. Ja toi toinen on muuten vähän täydellinen. Mut joo, täältä päätellen, niin pyörä käy on hemmetin rikkaalla. Mut se, että miksi ja mistä, niin en tiedä. Nyt se ainakin kuulosti vähän paremmalta kuin aikaisemmin. Eli pitäis vaan saada käyntiin silleen, että se pysyis käynnissä. Mut siinä voi mennä hetki, mä en tiedä. Mulle sanottiin, että TK, pitäisi laittaa pienempi TK-suutin, mutta se pienempi TK-suutin vaan pahensi asiaa. Se on lähtee yhtään se paremmin käyntiin. 5-5 se lähti käyntiin, mutta mä en tiedä tarvisinko mä vielä isomman yökäyntisuuttimen tonne. Tai sitten pitäisi keksiä, että minkä takia se ei halua lähteä käyntiin, mutta kun se lähtee käyntiin, niin kyllä se sitten käy ihan hyvin. Että se käynnistäminen on tässä nyt se isompi ongelma. En tiedä, voiko se sitten johtua ennakostakin. Sekin on yksi vaihtoehto. Joo, pitäisi huomenna varmaan väsää tähän näin kilventelin. Teen GoPro-kiinnikkeet, onkohan mulla tässä jotenkin sille helposti. Jotenkin helposti tää laatikko. Joo. Et nää tulee vaan silleen, että tää tulee, mä teen tämmösen metallipalikan, mikä menee tosta tonne noin, sit mä laitan, toi menee tuolta välistä, niin tää tulee toho. Ja sitten, ehkä voitte arvaakin, niin sit tää tulee tälleen näin ja kilpi tulee tähän näin. Ja sit tulee just sopivasti tuon takavalon kaa. Niin se on sit priima. Mä voin siitäkin koittaa kuvaa seuraavaa videoa, mikä tulee tästä pyörästä, niin klippiin ja näyttäisi paremmin, että miten se on toteutettu. Mut joo, tää video on nyt tässä. Ja jos näistä Igneistä on jotain kysyttävää, mitä mä en nyt selittänyt tässä videossa, koska mä oon luultavasti unohtanut puolet tärkeistä asioista, niin heittäkää kommentteihin, niin mä vastaan sitä sen verran, mitä mä osaan ja sitä mukaan, kun mä näen niitä. Niin. Mut joo, nähdään sitten ensi videon parissa. Sitten kun semmoinen tulee, nyt on näitä videoita tullut vähän vähemmän, koska on just ollut motivaation puutetta ja mä en jaksa tehdä tälle pyörälle mitään ja fastis vuotaa jarrut, niin silläkään ei ole nyt tehty mitään. Mut joo, kyllä täältä pikkuhiljaa, kunhan saa toisen pyörän ja kuntoon, niin sit rupee taas. Pääsee kuvaa edes toisen pyörällä hajopätkään, niin saa jotain kontenttia ulos. Mut joo, ensi video.